Morjesta porukka, mikäli se nimi on Tenho, ja tervetuloa Farming Simulatorin pariin. Ja nyt meillä onkin aivan järkyttävä hoppu ja ihmeellinen systeemi ja kaikkia sun muuta. Eli siis tässä on nyt käynyt sellainen pieni hommeli, että mulla jäi nauhoitus pois viime jaksosta ja sen takia rahaa on tuon 35 461, koska tuli vietyä siinä vähän lampahavillaa ja kaikkia sun muuta. Mutta nyt sitten, kuulkaa, me lähdetään kiireen vilikkaa tästä puimahan, otetaan tästä puimuri, ajetaan puimuri tuonne puimapaikalle. Mä oon täällä istuttanut pellot ja kaikkia, kuten näkyy, täällä on betonitie nykyään, asfalttia kun ei saanut ja sora näytti jotenkin typerältä, niin, täällä on nyt betonitie. Mistäs tuo puu tuohon on tullut? Mitä? Okei, ja kuten näkyy, täällä on nyt toinenkin tie, tää menee suoraan kymppipellolle, tämä tie tästä. Ja tämä edessä oleva tie, tämäkin on korjattu. Se on harmillista, että tosiaan jäi nyt tästä kyseisestä jaksosta, missä näitä muutoshommia tehtiin, niin jäi nauhoitus pois päältä, mutta harmi nyt tosiaan, että pääsi käymään näin, mutta mä niin tohkees nauhoitin, että en muistanut laittaa nauhoitusta OBS:stä päälle ollenkaan. Niin, on käynyt lukuisia kertoja, kun näitä videoita on tässä vuosien aikana tullut tehtyä, niin monen monta videoa on mennyt niin sanotusti suorinta tietä roskakoriin tämän kyseisen asian takia, mutta niin siinä välillä käy, eikä sille mitään voi. Mulla on täällä tosiaan tää 37-pelto on kylvettynä, sekä sitten se, onko se kutospelto vai mikä se on, niin sekin on kylvettynä. Ja rahaa on kertynyt tuon verran tilillä, villoista ja sun muista, ja villaa on siellä ihan pirun paljon nytkin, että villaa saisi. Niin joo, mä en pääse tosta menemään mitenkään oijeti. Siellähän mun näkyykin, siellä on ruisku perässä, siellä on viimeksi fertit laitettu, eli sitä pitäisi tulla massiivinen satsi tavaraa tuolta pellolta, kunhan sinne asti nyt vain päästään, mutta me joudutaan täältä kaikkien kautta kiertämään. Meillä on tosiaan ruista tällä kertaa pellot täynnä, että ihan mielenkiinnolla odottelen, että minkämoiset satsit ruiksesta saadaan. Jeesus, tätä liikennettä. Kun ei sitä näitä teräksen kestäviä pensaita. Niinku tässäkin. Mitä sä voit tää? Vittu. Muuta kun ottaa repiä koko vehkeen pois tuota pensaasta. Joten kuten näin. eipä tässä paljon mikään muu auto muuta kuin tehdä tää tällä tavalla. Jota repii koko vekottimen. Mutta kyllä mä oon ruvennut miettimään oikeasti. Siis vaikka niin kiva se onkin, jotta kun on oikeasti tuota trafikkia, niin kyllä se nyt saa laittaa trafikit offille. Tästä ajamisesta täällä ei tahdo tulla yhtään mitään, koska nuo ajelu on koko aika päin. Ja se on vain asia, millekä yksinkertaisesti voi mitään. Nää ajaa sitä reittiä pitkin, mitä ne on määrätty ajamaan, ja ne ei väistä, ne ei pysähdy, ne ei päästä. Ne ei niinku ymmärrä niinku tästä liikenteestä yhtään mitään, niin on niin rasittava ajaa, jotta ei niinku tästä hommasta ei tule yhtään mitään. Vaikka toisaalta se on kiva siinä mielessä, että vähän näyttää sitä, että täällä saattaa jopa olla elämääkin täällä missä hommia tehdään, mutta sitten taas toisaalta niin kun se on niin järjettömän huonoa tuo tekoäly tuolla liikenteellä, niin se pilaa sen aivan täysin. No niin, ei kai siinä muuta kuin päästä tähän tuo irti tuosta ja pitää siirtää toi Baxteri pois alta. Siellä rupesi taustaväki huutamahan hullun lailla. Heilläkin on asiaa niin kuin yleensäkin. Melkein joka video on jotakin asiaa jollakin neropatilla. Siitä vaan Sampo Ruusaleivihin pelit ja vehkeet kiinni ja ruvetaan puimahan ruista.
Jaha, ja ensimmäinen satsi tuli täyteen, saadaan lähteä tuolla pomputteella viemään ruiskupenttyä kotiapäin ja tuota niin hakemahan kärryjä, jotta saadaan pakattua ruikset sinne. Mutta ei se paljon auta muuta kuin pomputteella. Nykkösen jo ensimmäisen kerran pomppas. Tää on huippu. Saattaa tässä matkassa mennä jonkun aikaa ennen kuin päästään perille. Toivottavasti nyt ei kauhean kauaa mene. Kyllä jännää, että se tekee tollasta. Mun täytyy sanoa, että mä en käsitä, mikä sen aiheuttaa. Joku yhteensopimattomuus. Mä epäilen, että se on tän Baxterin nämä takatelimet täällä. Ne on jotenkin hullusti mitoitettu ja hullusti laitettu ja ne on vähän hullunkuriset joka lailla, niin ne ei tahdo vaan toimia. Se on päivänselvä asia. Kuten näkyy. Niin kuin vaikka kuinka hiljaa menee, niin se pompahuttaa siltikin. Kyllä tähän nyt oikeasti uusi reaktori pitää saada nyt nopeasti. Mulla menee ihan hermo tämän Fordin kanssa. Niin kuin esimerkiksi, mitä tapahtui nyt? Jaa, sitten kuitenkin pääsi menemään siitä. No. Ai jännä juttu. Pannaan musiikki soimaan, niin loppuu kiroilu. Näin. Mulla on pikkunen pelko nyt siitä, että ja tosta myös. Mutta siitä, että lähinnä, jota tämä ei tästä pellosta ei tuu edes yhtä täyttä kärryllistä. Toista pellosta tuli 3 kärryllistä, mutta hei, nyt ei ole välttämättä samaa materiaaliakaan, niin ei välttämättä sitä tulekaan niin paljon kuin mitä viimeksi. Mitä meillä oli viimeksi? Mitä se oli? Se oli sitä. No, oli mitä oli. En muista enää. Spelttia oli viimeksi. Niin sitä tuli helkkarin paljon. Musta vähän tuntuu, että tätä ei tuu, tätä ruista niin paljon. Mutta kyllä tätä nyt tästä kuitenkin tulee. Niin ainakin täällä on niinku parempi hinta. Niin katsotaan nyt sitten, mitä tällä todellisuudessa tienataan, että oliko tämä ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun tätä laitetaan, jatketaanko speltin laitolla vai millä. Se nyt kun tuosta saataan se 120 tonnia
kupolihin, niin saataisiin saatettua se viskitehdas pystyyn, jolloin meille rupeaisi tulemaan vähän paremmin rahaa. Siitä nyt ei mitenkään mielettömästi sitä rahaa tuu sitä viskistä, mutta sitä tulee sillain niin kuin sopivasti. Sopivasti, jotta ei tarvitse niin kuin persehies täällä hinkata joka ikistä tai niin kuin jatkuvalla syötöllä tavallaan se tehdä niin, että kylvää ja niittää, kylvää ja pui, koska se rupeaa käymään niin kuin tylsäksi, koska jokainen meistä tietää, että tässä pelissä niin tämä kylväminen ja puiminen, niin tämä ei nyt kauhean häviä ole. Tykätään hetken aikaa tekee pakon edestä, mutta jossain kohtaa tämä rupeaa vain niin kyllään nyt tämähän, koska tämä ei tästä muutu miksikään, koska tämä on tismannut samaa alusta loppuun jatkuvalla syötöllä. Niin, tätä ei nyt ihan kauheasti jaksa tehdä. Mutta katsotaan nyt minkämoiseksi hommat saadaan kehitettyä. Ainakaan tässä jaksossa ei tule todellakaan niin paljon rahaa, että pystyttäis tuota niin käyttämähän tuota. Niin paljon rahaa ei tuu, että pystyttäis viskitehdasta vielä ostamaan, että kyllä vaatii vähän lampahavillan vientiä ja mahdollisesti jopa puuhommiakin. Se on kuitenkin, nyt on 35 tonnia rahaa ja se on kuitenkin maksaa se viskitehdas, mun mielestä 129 tonnia. Niin kyllä siihen saa aika paljon hinkata täällä systeemeitä ennen kuin se saadaan. Ja toiseksi, että se tulee maksaa vielä paljon enemmän kuin mitä sen hinta tavallaan on, koska sille pitää tehdä maatöitä, YMS, vaikka sinne nyt on tie tehtykin, mutta kun sitä pitäisi laittaa sitten toinenkin kiertotie, ja sitten siinä on kaikki, että meneekö se, kuinka se menee maastohon ja näin poispäin, niin se on kans sitten yksi semmonen, niin kuin, että kuinka se systeemi siinä niin kuin toimii. Nyt saadaanko sitä toimimaan kuinkaan päin hienosti ja hyvin, niin sitähän ei vielä tiedä. Mutta ei tullut tosiaan aivan täyttä kuormaa tästä pellosta, joka on sinänsä kyllä erittäin harmi, mutta onneksi on tilanne kuitenkin se, että on samaa tavaraa molemmat pellot, niin ei tarvitse tuon puimurin kanssa ihmetellä, että se pitää tyhjätä ja siivota ja joka lailla, että saa päästää samaa settiä sinne vaan menemään sen minkä kerkiää. Ja sitä pöytää tuosta linkkiä. Näin, 18 tonnia, no kyllä, 20, ei, se vaatisi melkein vielä sen yhden säiliöllisen tavaraa, mitä tästä ei tule. Mutta katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Kyllä tästä saat 21 tonnia, kun tänne kärryhyn mahtuu, ja siellä on nyt 18 tonnia, mitä siellä on. Niin kyllä tästä nyt tuleekin tietysti tavaraa, että katsotaan, ei heitä vielä kirvestä menemään. Koska onhan tässä nyt vielä niin, että jotta ajettavaa vielä löytyy, vaikkakaan ei paljon, mutta löytyy siltikin. Joo, kyllä siitä vaan 3700 tuli, vaikka mä olin jo ihan varma, että ei siitä tuu ollenkaan sellaisia lukemia, jotta voisi kärry tulla lähimainkaan täyteen, niin kyllä taitaa kärry täyteen tulla. Ja jää vielä tännekin, joo, olipas väärä nappula. Tarkoitus painaa tosta X:ää ja ottaa renkaat esille ja ruveta vaihtamaan viljelysmaata, jotta tämä pelto on nyt hoidettu ja ei muuta kuin seuraavalle pellolle vaan sitten. Ja mä tosiaan nyt sitten, katsotaan nyt kuinka sinne seuraavalle pellolle tästä kätevitten päästään tuosta. Tietysti toisten peltojen läpi, siitähän pääsee kätevästi, mutta
Ei me nyt lähetä sitä kuitenkaan tekemään. Mitäs vielä romuttaa tai hakia pois, jotta tuota niin muutkin pääsee hommiin. Romut on täällä niinku jokisen evähät leviällänsä, kuka sattuu. Niin. Yllätyin kyllä, että sitten lopuksi, vaikka se aluksi näytti sitä, että ei ikinä tuu toi kärry täyteen, niin kyllä se lopuksi sitten vaan tuli. Ja mikä se on tänä päivänä hinta tuolla kyseisellä tavaralla? Kannattaako sitä esimerkiksi kuvitellakaan tänään myyvänsä? 729, herra jumala, siinä on hyvä hinta tänään. Siinä on niin hyvä hinta tänään, että se on ihan järkyttävän hyvä hinta, eli pannaan tuolta aika ykköselle, ettei aika kuluisi yhtäkkiä eteenpäin, että saadaan myytyä. Se on nimittäin, nyt on niin kovettu hinta, jotta hohojakkaan. Ja mä teen sillä sellaisen tempauksen nyt, jotta mä pistän helperin nyt töihin. Mulla on kuitenkin rahaa, niin mä voin laittaa nyt helperin tuota toista peltoa niittämähän, kun siis jumittaa. Puimaan. Niin mä laitan tosiaan tuon toista peltoa helperin puimahan. Ite vien äkkiä tota niin kärryä myyntihin ja meen ottamahan. Mä voin olla kärrykuskina tämän päivän. Se nyt ei kuitenkaan mun rahoja se helperi niin paljon syö siihen nähden, että paljonko mä saan siitä hyötyä. Koska mulla on yksi homma sitten, mikä myöskin pitää tuossa tehdä, ja mä tarvitsen siihen vähän työkaluja. Koska siinä keskellä sitä peltoa kasvaa se yksi helvetin puu. Ja kun mä kylvin tuota peltoa, mä kirosin sitä puuta siinä aivan tautisen lujaa, niin se puu lähtee siitä nyt. Niin mun pitää hakea siihenkin vielä pelit ja pensselit ja vehkeet ja sen sellaiset, niin mä hoidan sen nyt tässä samalla pois, koska mä voin. Niin se on ehkä kaikista järkevin nyt sillä tavalla, että mä teen sen niin. Siihen pudotellaan kärry. Otetaan tästä tuo kiinni. Sitten pannahan nuo siihen asentoon, kun ne pitää olla. Noin pudotetaan ja pannahan uudestaan se kiinni, niin se rupeaa toimimaan. Sitten mä pääsen tänne pellon päähän. Ja ajan tuohon porttiin ensimmäisenä, koska se on fiksua. Ja pistän tämän yksinkertaisesti tästä puimahan näin. Ja pyydän Helper Heikin siihen. Pannaan toi portti vielä kiinni. Ja lähdetään juosten apostolin kyytillä hakemaan sitä Baxteria ja kärryä sieltä. Niin päästään myymähän se kärryllinen tavaraa. Ja sitten onkin jo kiire taas tyhjäämään tuon kärryä ja, tai tuon säiliötä ja kaikkia, että kyllä tässä niin kuin hätä on. Mutta se, että nyt saa kuitenkin soijapapua, tämä iso pelto täynnä. Tässä olisi rahaa jonkun verran. Vaikka soijapapu nyt on vähän sellaista, mitä se on. Sitä ei niin kauhean paljon tonneilta, tai sitä ei tuu niin paljon siis niin kuin alueelta, mutta siitä saa helkkari hyvän rahan. Et siinä mielessä vähän kiinnostelisi ostaa tämä koko pelto, että se olisi ihan kiva puira, koska se olisi hyvät rahat, mutta sitä taas toisaalta en mä tiedä, onko se järkevää. Kukas sitä myikään? Oho! Satan ei jo laski. Ei laskenut. Tuos. Mä oon ihan sekasin. Dalton Barnstore, eli Barnstore, niin se on siellä joo, se on tuolla puolella. Okei. En kukaan loukkaannut, jos mä menen tästä pikkuisen reunoja pitkin. Ältä näin, niin. Kenellekään tuu paha mieltä. Ältä näin, ei oo mitään haittaa kellekään siitä, että mä tästä menen. Mä vaan muistaisin, että mistä mä pääsen pihalle. Ehkä tuolta. Olikos tuolla portti? On siellä portti. Sieltä pääsee ulos. Niin viedähän tosiaan nämä myyntihin ja sitten saadaankin jo kovalla
kovalla herellä lähti ja hakemahan sitten kantojyrsintä, jotta saadaan jyrsittyä se kanto sitten saman tien pois sitä puusta. Ja sitten ehkä mahdollisesti niin, jos pitää ottaa vielä toi toinenkin vekotin siihen, tuo kyntöaura, että saadaan aurattua tuo plätti tuosta niin kuin siloiseksi, ettei siihen tarvitse takertuulla enää kenenkään. Se on nimittäin tosi ankees kohoras. Se on niin kuin oikein super ankees kohoras. Se on toisaalta kiva monumentti siinä keskellä tuota niin, mutta kun se on semmoinen epämääräinen ryteikkö, ja kun nämä puskat on vähän helvetin terästä tässä, niin se ei oikein ole toimiva. Okei. Sitten vaan myydään siitä ensimmäinen kärrylastillinen ja toivotaan hyvää tuottoa. En tiedä yhtään paljon tästä saa kärryllisestä. Ei tästä mitään mahtisummia saa. 15 tonnia. No 15 tonnia, se on ihan ok hinta. Kyllä sillä niin jo viittii. Viittii touhalla 15 tonnilla. Ja se nyt on ihan kelepo hinta. Kelepo hinta toi 15 tonnia. Sitten mennään nopeasti tyhjäämään tuon. Joo, mä arvasin, että silloin ihan nyt näillä näppäimillä niin on tankki täynnä, kummallako puolella sen putki on. Se on tällä puolella, mutta kun siihen putkelle ei oikein tahdo päästä. Johtuen siitä, että se on vähän helekkarin iso toi pöytä. Noni, pudota jo. Älä nyt käännä pässi, kun pudota. Voi että kun voi olla ärsyttävä jätkä. Tai mikä liekää. Katokaa nyt. Yritän nyt pelata vähän yhteen. Eikö? Toi pöytä on niin saatanan iso, että pitää kikkailemalla tehdä. Mut onnistuu se näköjään se silläkin. Jatka mulla kerran hommia. Tuo portti tuosta mun tää map editorilla se poistaa siitä. Mä menen tästä nyt sitä niin sanottua tehtyä reittiä, niin näette sen samalla, että minkämoinen siitä nyt tuli, kun se tosiaan se viime jakso meni sillä lailla tympeästi, jotta te ette sitä päässyt näkemään. Eli mä oon poistanut tästä portit. Tästä pääsee nykyään. Tästä tulee tie tonne kymppipellolle sitten jossain kohtaa. Sitten täällä on tämä kuratie. Näin, niin se muuttuu tuo kuratie tuosta kohtaa betonitieksi. Betonitieksi tästä näin. Ja tästä pääsee sitten... Tähän tulee viskitehras tälle tontille. Ja täältä pääsee sitten tänne kotia päin. Mä oon tässä suunnitellut, että mä en todellakaan rupea muuttamaan täältä edes mihinkään täältä metiköstä. Täällä metikössä on hyvä asua. Mutta se, että toi mun talo, niin se on niin vanhanaikainen ja semmoinen, että se menee jossain kohtaa purkuun ja ostetaan sinne joku fiksu, hieno talo jossain kohtaa. Jos teillä tulee mieleen jotain tuota, niin siistiä talomodia, niin pistäkää modista linkki sinne kommentteihin, niin katsotaan, mitä asialle saadaan tehtyä. Elikkä haetaan toi kantojyrsin tuolta. No pitäikö sinnekin nyt näin vaikeasti peruuttaa? Piti tietysti. Miksi sinne helpommallakaan, kun sinne voi päästä vaikeampi kautta? Mut sitä mä suuresti ihmettelen, että mistä helkkarista tuohon keskelle on taas tullut tuo puu? Tämä on se, joka on varmaan tämän pelin jotenkin oma puu. Niin mä en ymmärrä, mistä se on tuohon tullut. Se on mun mielestä aivan uskomaton juttu. Mä en käsitä, mistä se on siihen kasvanut. Koska ei sitä viimeksi siinä ollut, kun mä pelasin. Nyt se on kasvanut siihen vittu takaisin.
Ai, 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 ai. Jos tässä puut kasvaa tällä tavalla takaisin, että sä sahaat sen puun ja tuota niin. Jos puut kasvaa tällä tavalla takaisin, että sä sahaat sen puun paloiksi ja poistat. Aha. Katokaapas perkele, siihen on jäänyt joltakin piikkilanka. Aika pitkältäkin matkalta, pitääpä muistaa poistaa. Niin. Aika sillai tympeä juttu vaan niinku siinä mielessä, että se pitäisi saa siitä sitten saada tuota niin. Niin, että yhtäkkiä siinä saattaa ruveta kasvamaan koko tupa niin täytehen tuota. Tupa täytehen tuota puita ja lampolat täytehen puita, jos se näin toimii. Mutta otetaanpas tuosta nyt sitten chaha kauniiseen käteen ja katsotaan, tääkin takkuaa täällä tämän kanssa. Tänne ei pääse niinku lähellekään tänne paikkaan. Niin tää on vähän tosi ankea. Kokeillaanhan se nyt ottaa tosta ja panna tuo puu kaataen suoraan puimurin päälle. Oliko tässä näitä muita puita? Saako nämä jotenkin täältä? Mä en tiedä. Mulla on vähän sellainen tunne, että noita puita ei välttämättä tota saa. Aha. Älä nyt sano edes vittu, että tää on tällainen puu. Mutta tää pitää saada niin joka tapauksessa vauhdilla tätä pellolta pois tai tähän kohdalle, mihin ei kenenkään tarvitse enää ajella. Voi perkele, jos tää oli tällainen oksa helvetti. Ei nimittäin yhtäkään hyvä homma sitten. Tuota ei varmaan, mä epäilen, että tuo on sellainen, että sitä ei saa varmaan tietää kyntöä aurallakaan siitä siljäksi. Kato, kun ei pääse edes lähelle sitä kantuakaan. Joo, voi vitu. Mä ajattelin, että mä hoidan tän nyt samalla tässä nopeasti, kun tuolla on tankki täynnä, mutta ilmeisesti mä en nyt hoidakaan tätä. Tää pitää luultavasti ottaa editorilla pois. Tää puska tästä, tää ei millään muulla lähde. Luulisin suuresti näin. Voi saatana. Check the mic and make sure it sound right, boys. Kaikki joutuu aina itse tekemään. Voi helvetti, että mua vituttaa tää pensas. Tää on ollut kiva mappi. Mä oon tykännyt tästä mapista. Tää mappi on ollut tosi mielenkiintoinen ja mukava niin kuin sillä lailla pelata, mutta tässä on tommosia omanlaisia pieniä typeriä niin sanottuja vikoja. Kuten esimerkiksi noin, että toi pensaskin on joku teräspensas. Tai toi puska.
joku teräspuska. Sitten niin kuin yleensäkin nämä, jotta kun täällä on kaikki nämä on niin kuin teräspuskia. Näitä ei saa millään lähtemään pois. Nämä niin kuin on vähän semmosia niin kuin, mutta pelin henki on se, näillä mennään. Et siinä myös No Man's Land on hyvä. No Man's Landilla saat tehdä justiin kuin haluat. Siellä ei ole kukaan määräämässä, kuinka saa tehdä ja kuinka ei. siellä ei ole kukaan laittanut teräspuskia. Ja sitten toi on kans typerä juttu, että kun mäkin olen niin map editorilla joutunut poistamaan tosi paljon objektiivia täältä maailmasta, jotka on ollut ihan selvästi niin kuin jaloissa ja tiellä ja sillä lailla, niin ne mitä mä oon joutunut poistamahan, niin ne on niin kuin semmosia, joita mä ihmettelen, että miksi joku on yleensäkään tähän kohtaan halunnut laittaa tällaiset, että siinä on niin kuin mitään järkeä. Ja sitten vielä monesti näiden pensaitten sisällä menee paalut, missä on piikkilanka. Sen takia ne piikkilangat varmaan oli jäänytkin sinne pellolle, koska mun muistaakseni siinäkin oli pensaat. Niin tässä on tosi paljon tässä mapissa semmoisia asioita, mitkä niinku on erittäin omalla tavallaan häirittäviä, joita ei tahdo niinku oikein oikeastikaan ymmärtää, että miksi tässä on sellaisia, mutta tässä nyt vain on semmoisia. Se on niinku erikoinen asia. Mut hei, meikäläinen jää puimaan tätä peltua tästä loppuhun ja kokeilen vielä myydä tämän päivän aikana nämä kaikki samat kamat ja näin, mitä on nyt saatu, ja katsotaan sitten ensi kerralla paljonko on rahaa kasassa. Mutta muistakaa tilata kanava ja peukuttaa ja kommentoida, ja jos tosiaan löytyy joku mielenkiintoinen hyvä talomodi, niin pistäkää siitä ihmeessä linkkiä. Ja katsotaan ensi kerralla sitten paljonko on saatu rahaa kasahan ja mitä näillä rahoilla tehdään. Mutta ei mitään muuta kuin oikein hyvät päivät kaikille ja moi.